Ja Mikon viesti 5. Pöytä on vielä tyhjä, mutta me keskustalaiset olemme valmiita yhteiseen pöytään muiden puolueiden ja työmarkkinajärjestöjen kanssa. Vaalikeskustelussa hallitsevana puheena on kovat julkisten menojen leikkaukset. Oikeistolaisille pienituloisten palveluista leikkaaminen on ideologista huvia. Tehostavia uudistuksia ja kilpailutusta toki tarvitaan, mutta rajut leikkaukset hyydyttävät taloutta ja työllisyyttä entisestään. Tärkeintä on talouden saaminen kasvuun. Silloin meillä on varaa myös sosiaali- ja terveyspalveluihin kaikille kansalaisille. Suomi ei leikkauksilla nouse. Veroja on myös maksettava, varsinkin meidän, joilla on hyvät tulot. En kuitenkaan nostaisi veroja niin paljon kuin Antti Rinne, en myöskään laskisi rikkaiden verotusta, kuten Stubb. Progressio, se, että me rikkaat maksamme enemmän veroja, se on oikein. Suomi on saatava nousuun. Työnantajat ja työntekijät ja myös pienyrittäjät on saatava yhteiseen pöytään poliitikkojen kanssa ja on tehtävä yhteiskuntasopimus, jolla voimme turvata, että suomalaisten tuotteiden ja työn hinta on kilpailukykyinen. Vain näin saamme myytyä tuotteitamme maailmalle. Yhteisymmärrys on tärkeä ja se syntyy tässä yhteisessä pöydässä. Meidän on kaikkien tajuttava, kuinka syvällä Suomi-laiva nyt kulkee. Meidän on yhdessä hoidettava Suomi kuntoon. 21, mutta ei ventti. Mies virtaa täynnä joka sentti. Äänestä Alatalo 21.